Mä en taas ajelemaan tosta eteenpäin, kuvaa, niin näkyy. Näkyy teille ihmisille tää ajelu. Tiukkaa tekee, mutta mä just laskin, että katsastus- ja remonttirahat on olemassa, tai siis niinku remonttirahat on. Tosin sekin on kyllä vähän vaillinaisesti, siitäkin pitää vähän tinkiä. Katsastukseen menee 150 pelkät katsastusmaksut. Pakokaasutesti. Vuosikatsastus. Ja 2 kertaa vuosikatsastusmaksu, ambulanssikatsastusmaksu 49 €. Pakokaasutestikin oli 49 €, sinne menee hunttirahaa. En mä taidon laittaa. Mun olisi... Mennään nyt sitten tuolta kumpiin. Eli 150 menee katsomaan. Polttoaineisiin menee ainakin 100, ei välttämättä riitä. Ei välttämättä riitä, ja sitten siirtolupalaput, niin sinne menee kans joku 100. Lasketaan 100 sen mukaan, kun se on varmaan joku 70-80, se on käytännössä huntti. Huntti syrjällään. Ja 500 menee sitten kaikkiin remontteihin sun muihin. Ja nyt tää alkuperäinen suunnitelma, mikä oli, että tän kuun lopulla olisi tehty remontteja ja raamista, niin ei se siirtynyt tonne kesäkuun puolen välin kieppeille. Kesäkuun puolessa välissä nyt pitäisi alkaa keräämään lisää rahaa. Mä kerkeen kyllä pikkasen pistää siihen lisää. Ja näin. Nyt tietysti kun laittaa sähkölaitteet kaikki kiinni, mutta ei voi laittaa. Tää on vähän tämmönen saatanan kujanjuoksu tää elämä, että ei voi oikein tehdä mitä sattuu. Siis tarkoitan sitä, että ei voi pistää esimerkiksi kaikkia pelejä kiinni. Että se nyt sitten kumminkin pyörii noin sähköt tuolla, ja autossa pyörii verot ja dieseliä tarvii ostaa, ja tää on vähän tällaista. Et nyt jos joku haluaa edelleen tukea, juu, ja laina pitää maksaa 7.7. mennessä pois se 2 tuntia, minkä mä lainasin. Se on jo noissa rahoissa kiinni. Et jos lasketaan, että Kelan kolaukset tuli tossa. Tänään tuli 2 tuntia rahaa, sen mä laitoin heti katsastusrahastoon. Aikaisemmat kulta jäi 100. Ja ensi kuun Kelan rahoista on maksettava sit se nippi pois. Tai ei vielä ensi kuun rahoista, mutta sitä seuraavan kuun rahoista. Kyllä osan meinaan maksaa jo pois, koska muuten se kirpasee liikaa. Maksaa tuollaisia 200 pois. Et on budjetoitu silleen, että 500 menee noiden pelien laittamiseen. Toivottavasti se riittää, kevyesti laitetaan sen verran vaan, mitä tarvitsee laittaa. Siirtolaput 100, katsastusmaksut 150 ja polttoaineet 100. Eli se on 850 tulee siitä, ja se raha on olemassa, ja hyvin säästäen täytyy silti tehdä, että jos nyt joku haluaa sitten välttämättä lahjoittaa lisää, niin totta kai
kaikki otetaan ilomielin vastaan. Mutta tota, toi pitäisi teoreettisesti ottaa riittää. Mutta kun jos tulee jotain yllättävää, kun ei tiedä. Hän mä tiedän, että jarruputkia ja letkuja. Siis jarruputkia pitää vähän remonteerata. Siellä on yksi jarruputki sellainen, että kun polkaset kunnolla, niin saattaa olla poikki. Ei välttämättä, mutta noin nyt on sellaisia juttuja, että ne olisi hyvä olla kunnossa. Ja sen takia niistä ei viitti tinkiä. Sitten ilmansuodatin näytti niin hyvältä, että sille ei tehdä mitään. Se menisi vielä tämän kesän hyvin. Eihän sillä autolla ole kauheasti ajettu. Mutta se vaunu on nyt etusijalla kumminkin. Et vaunun katsastus on nyt se ykkönen. Et siihen pitää. Mutta sitten jos siihen tulee esimerkiksi iskari, jos ei se mene iskaritestistä läpi, niin sittenhän siihen taas tulee lisäkustannuksia. Mä kattelin, että ne iskarit maksaa, vaunun iskarit, ne on jotain parin 30 luokka. Siellä oli muuten ihan pikkuinen heppa. Siellä oli ihan pikkuinen heppa muuten tuolla ulkoilemassa. Ja näin. Ehkä tässä jotenkin selviydytään. Katsotaan nyt, mitenkä tää tässä niinku menee. Mut joo, tukea saa jos haluaa. Bitcoinejakin saa laittaa tulemaan, ainoa vaan niin se on se ongelma, että mihinkä mä kierrätän ne. Vähän en niitä omille tileille tietenkään kierrätä, kun sehän on ihan selvä homma, että eihän tollasia nyt voi sieltä kierrättää, vaan ne on kierrätettävä sitten ties mistä. Suoraan silleen, että mä en sitä rahaa näe, mutta että se hyödyttää tuota hommaa. Kaikista hauskintahan tässä hommassa on se, että tämän toimintamallin on poliisi mulle kertonut. Siis silloin joskus aikoinaan, kun mätäpäät aloitti jo ton valittamisen kaikesta ja kirjoiteltiin sossuun ja pitkin kaiken maailman saatanan kirjelmiä, niin miten voi olla sosu asiakkaalla maksullinen toi, mikä helvetti se oli, se puhelinnumero. Niin sillä vaan niin kuin mahdollistettiin Pasiradion toimintaa, ja niin täällä monilla muillakin jutuilla nyt tällä hetkellä mahdollistetaan Pasiradion toimintaa. Sehän meni silloin silleen, että yksi firma maksoi sen oikeasti sen tuotantotilan vuokran niillä rahoilla nimenomaan, mitä sieltä tuli sieltä tekstiviesteistä sun muista. Sitten maksoi sähkölaskun ja sitten maksettiin noin tietoliikennemaksut, eli nämä internetyhteydet. Sillä systeemillä mulle jäi niin kuin vähän enemmän rahaa käyttöön, niin kuin ne tarvinnut niitä huolehtia. Ja mä ikinä edes nähnyt niitä rahoja, mitä mä niillä teen, jos se oli tarkoitus kuitenkin sen tuotantokulujen peittoa saada alas, niin ei mun tarvinnut edes nähdä niitä rahoja. Eikä mä oikeastaan ole saanut edes nähdä niitä. Ei ne mulle tullut, mutta mulle jäi enemmän rahaa käyttöön, kun mun ei tarvinnut itse niitä sähköjä eikä vuokria eikä tollasia maksella. Summa summarum, aivan laillista toimintaa. Ja näin, että ei tällä rikastumaan tällä hommalla pääse, mitä mä tässä teen. Radioita ja sun muita, vaikka lahjoituksiakin tulee. Nyt ei ole tällä hetkellä mitään sellaista sen kummempaa rahastussysteemiä. Se olisi ihan hyvä kyllä, kun sais jonkun semmoisen rahasammon pyörimään tohon, että sais niin kuin joka kuussa joku
sanotaan nyt vaikka tonni ylimääräistä, siis noihin tuotannollisiin juttuihin, niin se olisi niin kuin ihan sikasesti juttu. Sillä saisi paljon aikaiseksi. Mutta ajat on vähän erilaiset nyt. Mitähän mä tekisin sen ampiaispesän kanssa nyt sitten? Pitäisköhän se pistää matalaksi tässä joku päivä? Se alkaa olla vähän äkäsellä tuulella se meidän narttu. Kun ei viittis oikein kyllä pistää hengiltäkään. Mun mielestä se on luojan luomia olentoja kuitenkin. Luojan luomia olentoja ovat kuitenkin. Minne voi lahjoittaa? No vaikka bitcoineja voi lahjoittaa. Tai sitten esimerkiksi ne radion tilille voi laittaa rahaa. Niillä sitten maksetaan vaikka jotain sähkölaskua tai jotain tällaista, mikä on ihan suoraan radion tuotannollinen kulu. Ja se menee ihan kirjanpitoon ja kaikkeen, että se on ihan täysin laillista toimintaa. Mutta se, että mulle jää vähemmän maksettavaa. Mun ei tarvitse maksaa niin paljon noita sähkölaskuja sun muita. Niin silloin se menee ihan niin kuin laillisesti ja asianmukaisesti. Siellä radion sivuilla on Pasiradion tilinumero mainittu, koska niin saa kuitenkin olla esillä. Saa olla esillä ja näin. Siinä on taas tätä vastarangan porukkaa. Mut joo, silleen se onnistuu. Mitä enemmän lahjoituksia tulee noihin tuotantokuluihin ja tollasiin, niin sitä enemmän mulle jää rahaa. Kun mun ei tarvi... Mä saan kuitenkin ihan hyvän ton loppupeliston työkyvyttömyyseläkkeen, että mulla on ihan kohtalaisen... No ei se oo kuin tonni, mutta siis en mä nyt tiedä, kun mä niin hirveästi tarvit tossa sitä pätäkkää. Mennäs tästä tänne. Siellä on joku moottoripyörä mun perässä. Varmaan menee kohta ohi, tuskin jää odottelemaan tonne, en minä ainakaan jäisi, jos mä moottoripyörällä olisin liikenteessä. Ohi vaan. Saa ajella. Rauhallisin mielin. Jaa, niin joku kysyi, että onko tulos Tuurin suuntaan tossa. Tarkoitus olisi kyllä Tuurin suuntaan tulla. Katsotaan nyt, milloin se alkaa olla se... Milloin se on se... Mikä tää on tää? Tää... Se miljoona tivoli. Niin sitä voisi yrittää tulla ihmettelemään. Mutta se, että pitää saada noin... Se vaunu pitää saada katsastettua ennen sitä retkeä. Vai tekisikö taas semmonen yhdistetty tuuri, että katsastusreissu? Onhan näitäkin ollut näitä retkiä. Se oli kyllä viimeksi, se oli yhdistetty Mersun katsastus ja tuurireissu. Nyt on vaan se ongelma tässä, että mulla on kylmä auto ja kylmä vaunu. Eli jos olisi käynyt vikalistaa hakemassa siinä kohtaa vielä, kun on
leimaa voimissaan, niin silloin siihen saa sen kuukauden jatkoajan. Mutta nyt tässä tapauksessa, kun mä menen kylmänä sitä näyttämään, niin jatkoaikaa ei tule. Eli se on... No joo, määräyksissä lukee, että kotiin saa ajaa, ja mut loput pitäisi siirtolapuilla pyörittää. Että semmoista. Kyllä sanotaan, että vielä joku 300 olisi kiva kyllä sinne katsastuslenkille saada pätäkkää. Ei tulisi niin hirveän tiukkaa sitten rahallisesti. Ihmeen hiljaa tuo ajaa tuo moottoripyörä tuolla takana. Mä ymmärrän tossa. Ei se perässä ajele lähelläkään. Se on tuolla kumminkin varmaan 10 auton mittaa takana. Toi menee ihan nätisti tossa. Nätisti menee. Mutta se olisi se ambulanssi kiva kyllä saada leimattua välillä. Periaatteessa kyllä tässä olisi 1-2-3 kiva saada leimaa. Se olisi oikeasti kyllä unelmaa sekin auto. Saada leimattua. Kyllä mä luulen sitten, että sillä ja Nissanikin olisi olemassa. Täytyy nyt katsoa, jos vaikka Lotossa voittaisi, niin sitten ehkä. Tai sitten, jos joku haluaa antennikeikalle, niin pitäisi tietysti... Multa onnistuu... Mä tarvitsen vaan siihen jonkun vähän jeesaamaan laittaa niitä johtoja, mutta Mut mä osaan kyllä suunnitella isonkin systeemin. Paluujutuista mulla ei ole kokemusta, eikä mulla on mittalaitteita. Mut ne menee jo sit kaapeli-TV-hommiksi, että... Miten se muuten menee nykyään? Eikö sisäjohtoverkot kuulu taloyhtiölle? Kuuluu. Että eihän nää mitään muuta tee, kun nää toimittaa johdon. Kuuluuko siihen jakeluvahvistin muuten siihen? Mahtaako täällä nyt Steamin kulkea, kun tää katkesi tähän näin? Niin, niissä kaapeli-TV-talouksissa, niin niissä taloyhtiöissä, niin sehän nyt on ihan kysymällä selvitetty se juttu, että paljon se saa olla se vaimennus ja millä tavalla pitää mennä. Millä tasolla se menee. Mä en ole kyllä viime keikkaa millään tavalla mokannut, että viimeksi minkä mä kävin tekemässä, niin tyyppi oli tyytyväinen ja näin. Ja sit tuolla jotkuthan levittelee, että alavuudella on tippunut antenni. No ei oo tippunut antenni, siellä se köllöttelee edelleen. Siellä se köllöttelee edelleen ja toimii. Mut joo, tällaisen isankaan systeemin se on loppupelissä aika yksinkertaista toimintaa. Ja se voidaan periaatteessa, jos halutaan tehdä, niin kaikkihan nämä voidaan tehdä niinku 5 desibelin tarkkuudella joka ikinen rasio isoissakin systeemissä. Se on vaan niinku mito vaimentuminen. Siihenkin on sit omat välineensä olemassa, millä sitä pystyy himmaamaan. Mut jos se pysyy, hajonta pysyy siinä 5 dB kieppeillä, niin se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä vielä siinä kohtaa. Mut tietysti jos meillä on pitkät lenkit ja halutaan jakeluvahvistimien runkolinjan heitot ei saa kauheasti heittää. Jos siellä on useampi vahvistimia peräkkäin, niin ei saa kauheasti heitellä. Koska silloin sinne tulee niin paljon sit hajontaa ja sit se aina kertaantuu siitä, kun mennään eteenpäin. Sit pitää käyttää tilttauksia sun muita, että saadaan se pysymään kohdallaan. Näin se menee. Helppoja juttuja noin on kyllä suunnitella, ei noin sun mitään. Mulla vaan itsellä, kun mä itse rakennan tyyliin, että
kaikki pitää kamat löytyä siitä nurkasta. Että on vaan iso määrä tavaraa ja siitä ammennetaan. Siinä aina otetaan joku kompromissi vähän käyttöön ja sillä mennään. Silti tehdään toimivaa. Siinä on niin kuin se idea. Mikään muu ei ota pattiin, kun sellainen pätkivä TV-kuva. Se on niin kuin perin ärsyttävää. No, mulle ei pätki, vaikka mä otan Anjalankoskelta ja Pernajasta kuvat sisään, niin ei ole mitään hätää on. Tiirismaalta otetaan sitten siihen talopoksiin aamuksi. Et sieltä otetaan ne ja ajetaan sitten analogisena verkkoon kolmosalueelle. Sen takia, kun noita vanhoja telkkareita niin paljon, niin sieltä saa ajettua tavaraa. Mun pitäisi kohta pitää virtsatauko, ihmiset. Semmonen hetki on nyt tässä, että kohta pitää virtsata. Nuorena virtsa väännettävänä. Kohta tulee muuten 560 000 mittariin tässä vehkeessä. 560 000. Siellä on varmaan Google-tilin tekeminen kovaa kyytiä menossa. Kohta kirjoitetaan moi, tai hei, tai mitä kuuluu. Testataan ensin, että viesti menee perille. Ja sen jälkeen ruvetaan taas kirjoittaa, mitä kirjoitetaan. Ehkä seuraavassa viestissä on jo hellan levy tippunut jonkun päähän jostain parvekkeelta. Ja Pasi on joutunut vankilaan. Joo. Laitospojat vähän kirjoittelee. Laitospojat. Kyllä. Kyllä täällä kesä alkaa pikkuhiljaa olemaan. Kyllä se näyttää siltä, että kesäkuussa saatetaan sitten ilmestyä sinne tuuriin. Pitäisköhän joskus tehdä semmonen juttu, mä tos muuten mietiskelin, mutta enpä sanokaan ääneen vielä sitä juttua. Sanotaan se vasta joskus hamas tulevaisuudessa. Sanotaan se joskus hamas tulevaisuudessa. Tossa yksi idea. Ja mä sen muuten, kyllä mä sen varmaan vielä joskus toteutan. Kyllä mä sen varmaan vielä toteutan, on se niin pölhö idea. Mutta en mä kerro sitä YouTubeen eikä tuu nettiin tietoa, että katsotaan miten se homma menee. Ei se välttämättä mene mitenkään, mutta aina voi... Kaikkea voi aina kokeilla, kuulkaas. Se on niin helppoa. Se on niin helppo. Joku paripäiväinen pikku radio voitais pitää. Mennäs Vierumäki 6 kilsaa tänne päin. Lähetään menee. Mihkähän mä virtsaisin? Pitäisikö virtsata tähän? Tässä on hyvä paikka. Hetki. Onkos laitospoika aktivoitunut?
Ei joo. Ai niin kuin täällä on joku puki täällä. Täällä ei näe. Mä en nyt näe näitä viestejä täällä. Tos vaan palaa tollanen nuoli, että alhaalla olisi viestejä, mutta siellä ei näy mitään. No, ei kai se niin tarkkaan oo. Näkeekö vai eikö näe? Mennään sitten. Hoho. Kyllä tää elämä on aika kallista, ei voi muuta sanoa. Tonni olisi kiva raha, ei se mikään niinku hirveen iso raha, mutta kyllä jotain saa aikaiseksi. Sillä rahalla. Mutta ei se silleen ole mikään semmonen hirveä juhlaraha, että sillä pystyisi pippaloita pitelemään. Tai kyllä sillä pienet juhlat saisi järjesteltyä. Mut joo, tällaista se on. Totta kai mä teen muuttokeikkaa, kyllähän sä sen tiedät. Ja sähän tilaat varmaan mut heti tekemään, kun mä oon niin hyvä tekemään. Vai mitä? Ihanko Hollolassa olis? Hollolassa varmaan olis keikkaa. Vai eikö sittenkään pitää tilata parempi auto? Joo, ei tollasilla ambulanssilla mitään isoja muuttoja kyllä tehdä. Kyllä sillä nyt joku kirjahyllyn saa kuskattua, ei siinä mitään. Siinä tuli auto vastaan. Aika pitkä matka Tampereelle. Vai tarkoititko, että Tampereelle oot muuttamassa? Mut kyllä mä niinku jotain pieniä tavaroita lähden kuskaamaan, mut se, että jos sä haluut maksaa jotkut mun polttoaineet siirtyvät sinne Tampereelle, niin veikkaan, että halvemmallakin jostain saat. Kyllä mä vaikka Utsjoille lähden ajelemaan, eihän se siitä ole kiinni. Mut voit sä ottaa yhteyttä. Sähköpostilla nämä yleensä sit sovitaan, että nämä on vähän tällaisia. Nämä YouTuben viestit on aina ollut, kun täällä on näitä tällaisia epärehellisiäkin ihmisiä olemassa. Niin sitten sähköpostilla ja sitten lopuksi puhelimitse ja sitten kyllä mä haluan osan etukäteen rahana jonnekin. Että sitten ilmoitetaan, että ollaan tosissaan. Ei niistä ruuhkaa ollut noista keikoista, mutta pitäisi olla semmoinen kunnon pakettiauto, missä pystyisi tekemään sitten muuttoa, niin miksei. Mukavahan niitä on aina välillä ollut jeesaamassa ihmisiä ja kuskata paikasta A paikkaan B. Jos me aletaan päätymään Vierumäelle, paljon mä oon nyt striimannut, 1,5 tuntia on striimattu. Mä tainan pistää tässä, kuulkaas, pelit kiinni, niin kiitos teille tästä seurasta. Ja mä lähden soittelemaan pianoa tässä vähäseen. Ja en tiedä, saako ihan kahvia ja pullaakin. Mutta mennään tällä, kuulkaas. Mukava, kun seurasitte ja jeesatkaa Pasin katsastusretkiä.
tämä vähän siirtyi. Piti periaatteessa ensi viikolla piti olla, mutta kun se on vähän silleen, että katsotaan sellainen sopiva kolonen, niin se ei nyt ollut vielä ensi viikolla. Että se siirtyi nyt sinne kesäkuulle. Ja tällä mennään kukaan. Kiitos ja näkemisiin. Hyvää päivää tässä lähdetään vähän tuossa menemään. Laitetaan eteenpäin kuvaamaan. Mä käytän tällaista. Mitähän päin tästä pitäisi niin kuin lähteä? Mulla ei ole mitään käsitystä. Nyt mentiin vähän tälleen niin kuin... Vähän lähdettiin nyt silleen niin kuin oudosti tästä. Mä en yhtään tiedä, että missä mä oikeesti oon. Kyllä se näköjään tästä pääsee. Tästä jostain pääsee. Tää on vähän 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 on niinku outo seutu meinaa, missä mä nyt liikun. Mä en oo täällä nimittäin. Jaa. Mut jäi sokerivehkeetkin kokonaan pois. Kait mä sitten pärjään. Käänny vasemmalle. Tästä pitäisi jostain kohta kääntyä. Tästäkö? Käänny vasemmalle. Minne tää mua ajattaa? Ihmeelliset reitit on kyllä. Kyllä on kummat reitit meinaa, mitä tää... Tien päässä käänny oikealle. Mun vehje ajattaa. Tosi jännä reitti. Mä en oo täällä paljon ajella. Niin mä en tiedä. En mä tästä varmaan tonne kyllä ajella, mutta nyt mä ajelen. Vai tulinkohan mä tästä? Tulinkohan mä tästä, vai enköhän mä tulla? 200 metrin jälkeen käänny vasemmalle. No mä kävin vähän soittelemassa pianoa. Käänny vasemmalle. Tänne. Nyt mä tein sen virheen, mitä mä itse monta kertaa sanon, että vilkku päälle hyvin sajon toi jo se menemään toi. Toi tosta, jos mä olisin laittanut vilkun aikaisemmin käyttöön. Tien päässä. Tästä käännytään tänne päin. Mennään tänne näin. Mä en yhtään tiedä, ollaanko me jo... Me ollaan jo 1.40 tielle. Näköjään. 140 tie on tässä nyt ja ei tässä nyt niin hirveä kiire on, mutta kiire on. Tuossa on yhdellä kaverilla on katsastusaika 15 yli, että sen pitäisi vielä ehtiä autot hakemaan ja mennä tonne, että siinä on ne omat juttunsa. Lämmintä pitelee ihmiset, kuulkaas hyvät.
hämmintä pitelee. Päivää päivää. Mä muuten kattelin sen sinne Kouvolaan saakka viime, kun mä kattelin. Ja sit mä luovutin. Ihan mukava oli katsoa kyllä sitä tota juttua. Sadan metrin jälkeen käänny oikealle, sitten aja moottoritielle. En äänestä marjaa, ei varmana äänestetä. Suomen tuhoaja joukkue. No ei ole mitään järkeä mun mielestä. Sitten tai aja sanotaan nyt vähemmän järkeä kuin mitä ne tekee päätöksiä. Niin kuin sanotaan se pakkorokotusjuttu ja vappusatanen ja tilille tipahtaa rahaa. Käy takaisin, ja jos mahdollista. Sitten jyrkästi vastaan. Tota jengiä ei olisi pitänyt ikinä laskea valtaa. Oliko se poliisi? Ei ollut. Se oli muuten vaan semmonen 200 metrin jälkeen käänny oikealle. Käänny oikealle. Mihin tää haluu? En mä tonne haluu. Mä haluun mennä nyt Vierumäelle tässä. Vierumäelle haluun mennä kattomaan maisemia. Ai. Ei tää varmaan mikään pitkä striimi nyt tällä kertaa oo. Mut tos kesäkuulla kun tulee niitä katsastusretkiä, niin sitten voi tulla pidempää striimiä. Sitten voi tulla pidempää striimiä sitten menemään. Alkaa muuten pikkuhiljaa lämmöt olemaan kohillaan. 25,5 on ulkolämpötila, että kai sillä pärjäilee. Voi. Olis pitänyt sitä pianonsoittoa joskus harjoitella enemmän. En mä tiedä, olisiko se myöhäistä vieläkään, mutta pitäis löytyä se vanhan ajan inspiraatio vielä jostain. Kun ei se soittaminen ole niin yksinkertaista. Mä huvittiin yksi jätkä, mikä sanoi, että eihän tossa tarvi kuin painella nappuloita.
kun mä joskus sain jonkun 40 soittamalla torilta sakkorahaa, niin eihän tossa tarvi kun painella nappuloita, mulle sanottiin. Joo. Jääks mun sokeri jäänyt oikealle kiertoliittymästä ensimmäinen no niin, hyvä, herkkäinen kaistu. Selvä. Kurkkuun. Pusi, pusi. Jaa, mun sokerivehkeet on jäänyt sitten. Kävin yhdessä paikassa ennen kuin lähdin. Mennään tänne. Lähdetään taas tänne. Näin. Käänny vasemmalle. Lähdetään tänne päin. 80 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Taas tää urpoo tää vehe mulle, että mun pitäis kääntyä. En tiedä, kun löytäisi jotain sopivaa jengiä, että pääsis niinku vaikka... Käänny takaisin, jos mahdollista. Mulla on ihan sama, mitä sit soittaa. Se saa olla gospelia, se saa olla hengellistä musiikkia, kevyttä musiikkia. Kun pääsis jossain pienessä porukassa harjoittelemaan vähän, niin siihen saattaisi tulla semmonen inspis. Se olisi nimittäin ihan kiva homma. Ai mitäs? Ai niin siis sun striimi vai? Kun mä en näe ihan näitä kaikki viestejä aina, mitä tossa pyörii, kun pääpaino on nyt tässä ajamisessa. Mikä päivystäjä lähti? Hetkinen! Missäs kohtaa se nyt menee? Meneekö mä muuten tässä radan yli kohta? Eikö se rata ole... Onko se tällä puolella vai menikö se jo toiselle puolelle? Mähän menin radan yli jossain kohtaa. Vai tossaks se menee se rata? Sehän on pakko mennä tällä puolella. Tai mähän menin varmaan radan yli jo. Ei näy missään rataa navigaattoriskaan. Se taisi mennä jo, se rata. Missä kohtaa se muuten on se rata tuossa Vierumäeltä, kun lähdetään tänne päin? Taisi mennä se rata jo, valitettavasti. Sen verran olisi ollut aikaa kyllä, että olisi voinut jäädä katsomaan, mikä siitä lähti. Ja minne se meni. Ei se kyllä enää täällä ole se rata varmaan. Mä en oikein koskaan ole niin tarkkaan tutkinut, missä se rata menee, mutta kyllä mä nyt niin kaukana olen tästä Vierumäestä jo, että sehän kohtaa se muuten rata ihan oikeesti menee. Vierumäen asemalta, siitä mennään, ei se kyllä enää täältä asti voi se rata mennä. Mähän käännyin siitä. Koskaan kartasta kattonut oikeesti. Mä oon tällä hetkellä korkean tiellä. Mähän käännyin siitä Vierumäen
liikenneympyrästä tänne. Ja kyllä se tuossa jossain kohtaa matkaa näkyy se rata. Mutta en mä koskaan ajatellut sitä, että missä kohtaa se tossa menee se rata. Kun mä en ole miettinyt sitä, että missä kohtaa se menee. Kyllähän se äsken oli se rata tossa. Ei se kyllä täällä asti voi mennä, se rata mitenkään. Ai ai, enkä mä pysty nyt edes katsomaan sitä, kun... Uskallas mä nyt mennä tästä, ettei toi käänty. Mitä nää muuten täällä tekee? Kaapelia. Kohta ollaan taas siinä kohtaa, missä menee poikki. Tos pitäis näkyä radatkin tässä mun navissa, mutta eihän se näy. Ja kyllä mä sen verran pitkän matkan oon tullut jo, ettei se kyllä enää täältä se ratatu. Harmi, kun ois vähän aikaisemmin saanut ton informaatisen sisällön, niin ois voinut ajatella, että jos vaikka kuitenkin. Mitä nää muuten täällä kaivaa? Ei mulle kyllä tule mitään muuta mieleen kuin joku valokuitu tai joku tälle. Tossa on myllätty jo. Sen näkee ihan selvästi, että sinne on lyöty valokuitu. Valokuitu on rykästy sinne. Ehkä toi aihe on nyt niin raskas tällainen kesäni aihe, ettei jaksa. Ei jaksa tollasia nyt pohtia sitten sen kummemmin. Te voitte omissa kuppikunnissanne pohtia tällaisia elämää suurempia asioita ja siellä lyötte viisaat päänne yhteen ja pohditte, että miksi. Miksi kuu on juustoa tai kuttaperkaa? Voitte pohtia myös sellaista aihetta siellä. Nimittäin siinä on jo oikeasti joidenkin aivokapasiteetille, mitkä esittää näitä miksi-kysymyksiä, niin siinä on jo oikeasti aika semmoinen, ihminen tarvii aivojumppaa ja sitä pitää aloittaa sitä pohtimista niin kuin sellaisella aiheella, mihinkä se aivokapasiteetti riittää. Siinä on ilmasta polttoainetta, näettekö, tarjotaan oikein suoraan kaikille halukkaille. Kaikille halukkaille. Täällä on vähän tällaista mutkasta tietä näkymättömiin. Peltotyötkin on alkanut jo tuolla. Mennään tältä puolelta, ei ole niin isoja monttuja. Jaaha, se mehiläinen, eiku ampiainen, mikä tää nyt oli? Mitä tää oikein tästä duunailee? Jotain ihme mittausta se tekee sen. Jotain mittauksia tapahtuu, siis se laittoi sellaisen rullan ja mittaa matkaa. Ai ai. Hei, nyt se juna, niin missä se juna nyt menee? Onko se jo Mäkelän kohdalla? Krikkee, haloo! Kuuleeko kuu? Maa kutsuu.
Kerkeisinköhän mä tonne, kun mä tiedän, että rata on jossain täällä päin. Mun pitää ehtiä nimittäin 16 viimeistään takaisin ja vähän aikaisemminkin. Käänny takaisin, jos mahdollista. Sitten käänny oikein. Miten tää muuttukin näin paskaks tää tie? Mitenköhän pitkä matka tästä on vielä Mitenköhän pitkä matka tästä on lähimpään rataa? Käys kattoo kartasta, niin mä oon tällä hetkellä tässä Pärnämäen tie. Tää on Pärnämäen tie. Niin mä en tiedä, noin sähköfillaritkin oikeesti nää ehdottelijat vois kökenkin pihalla. Tai jos on jotain ihan pimeitä ehdotuksia, niin mä nyt tässä ajaessaan pysty pistää kenkään näille. Jos ehdotukset on rataa silleen niin kuin jostain suoraan Hattelmalla Harjulta, niin pihalle vaan. Käänny takaisin, jos mahdollista. Jotenka en tarvitse näitä mielipiteitä. En tunne, että ne hirveästi kehittäisi tätä mitään asiaa eteenpäin. Tässä pitäisi tässä mun navigaattorissa näkyy. Tässä pitäisi tässä mun navigaattorissa näkyä Itse kun ei uskalla vetää ihan silleen niin kuin urku auki, kun ei tiedä tuleeko sieltä ketään. Urku auki, mutta täällä jossain se rata menee. Mä en tiedä missä se täällä menee. No niin, alkaa sen takia, tässä on ilmastoinnit päällä. Ilmastoinnit on käynnissä täällä. 0,5 litraa menee dieseliä nyt 100 kilometrille siitä, että saa Vilposassa nauttia tästä ajamisesta. Käänny takaisin, jos nauti mahdollista. Matkasta, sanoo Vehonkin. Vehonkin opasteet ja mainokset. Nauti matkasta. Kun mä en nyt valitettavasti näe lukee niitä viestejä, ne on ensinnäkin niin pienellä tekstillä ja näin. Olen syvästi pahoillani, josko... Eihän mä varmaan sit kerkee millään. Kun mä en tiedä missä kohtaa se rata menee, mutta jossain ajan se täällä menee. Käänny takaisin, jos mahdollista. On multa 80 vauhtia, mutta en mä viitti tällaisella irtosoralla nyt lähtee vetämään miljoonaakaan. Joks se meni Mäkelän ohi? Se meni varmaan kerkes menemään Rykäkälle. Sehän voi olla menossa sinne Topparoikan, sinne Vierumäellekin, sinne siellähän on se niitten kerhotila ja joku sivuraide, missä ne säilyttää, missä säilytetään ainakin jonkunlaista pientä kalustoa, kun ne remontoi siellä niitä, niin sielläkin on jotain tavaraa tarjolla. Taitaa lähinnä vaunuja olla. En mä tiedä, vaikka siellä olisi joku ajelutulos, että siitä tulisi vaikka joku siirtoajo tai jotain. Kyllä mä sitten, jos mä Lotossa voitan, niin sit kuulkaas tilataan Ukko-Pekkaa ja sitten tilataan kuulkaas sitä Haapamäen museoveturiyhdistyksen kalustoa ja Topparoikan kalustoa ja sitten näiden sinisten vaunujen ystävät, niin
Sit lähdetään vähän ajelemaan junalla. Olen aika vakuuttunut siitä, että jos lottovoitto tulee, niin sit pistetään kuulkaas radiot pyörimään ja rakennetaan kuule studio sinne vaunuihin. Ja vaunuissa, kun ei ole sellaista painorajaa, että se rajoittaisi elämää, niin voidaan hyvin laittaa akku ja sellainen pino siihen, että lähetykset ei vaarannu. Ja tietysti kaikkien kolmen operaattorin kortit sit siihen ja antennit katolle ja se kerkesi sitten ryökälle menemään. Olisi pitänyt kääntyä näköjään ympäri silloin, kun tätä nyt lähdettiin. Mä en nyt enää jaksanut lähteä sinne Vierumäen suuntaan. Virkistysranta luki siinä. Virkistysranta. Tää on muuten yllättävän petollista tällainen irtohiakkakivi, mitä tässä pyörii. Ja sit jos sieltä tulee vielä auto vastaan, niin pitää väistää ja näin, niin tää on vähän tällaista. 70 on vauhtia. Nyt täytyy vähän hiljentää. Tuntee kyllä välillä meinaa lähtee vähän sivuluisuun. Tai ihan tää lähde silleen helposti sivuluisuun, kun tässä on tää vakautussysteemi, mutta rajat. Ne tulee vastaan sillekin yllättävän nopeasti. Se on aika häilyvä se raja muuten, missä ollaan huomattu, että Suomi on aika. Meneekö se tossa se rata? Ja kun tossa menee iso tie. Tässä menee motami. Ei kun tässä on rata. Oliko se rata tossa? Ei ollut kuin motami. Missä se rata oikeesti? Käänny vasemmalle. Kun ei tässä näy tätä junan rataa missään. Ei näy navigaattorissa, ei missään. Onko se vielä niinku tänne eteenpäin? Minne ihmeen suuntaan se menee? Millä tiellä mä nytte olen? Onko tää Heinolan tie sitten tää? En mä tiedä missä mä ensinnäkään olen. Olisi hyvä, kun olisi sellainen tabletti, missä olisi karttapalveluna. Google Maps on ihan hyvä, mutta ei tää nyt Heinolan tietkä mun mielestä vaikuta. Hiakkanummi Mäkelä. Onks mä jossain Ahtialan toisella puolella? En tiedä, outo juttu on kyllä. Tos näkyy junarata. Tos tulee junarata jossain. Joo, tossa, ihan tässä mutkassa. Mut se varmaan kerkes menemään. Se menee tossa kohta 15. Joo, tossa se menee. Nyt mä tiedän, missä mä oon. Se varmaan kerkes menemään. Tossa nimittäin se junarata nyt on. Menikö se jo tästä Pyhän takakohdalta? Meni varmaan. Käänny takaisin, jos mahdollista.
Asuuks tossa jo? Kyllä se varmaan meni. Se on nimittäin siinä se junarata. Siinä se on nyt se Lahti-Heinola välinen rata. Ehkä mä nyt sitten menen, en mä jaksa enää. Olisi pitänyt vähän olla ajoissa. Käänny oikealle. Paitsi että kyllähän se sieltä takaisinkin päin jossain kohtaa tulee, mutta... Mutta tota, olkoon nyt sitten. Ei siinä nyt näy ketään. Siin se rata menee. Tosta pääsee muuten... Onks tässä tasorista? Ajetaas vielä tonne. Tän navigaattorin mukaan... Navigaattorin mukaan... Meidän pitäis päästä tästä tonne radalle. Tästä. Näin. Siinä on junaradan merkki. Ei vilku punainen, tosin näitäkään ei muuten kannata uskoa, joskus voi käydä nimittäin käänny niin, takaisin, että... takaisin, jos mahdollista. Sitten käänny oikealle. Ei se varmaan enää se... Tuossa on kulunvalvontahimmeleitä jo tuttua. Siinä se nyt se junarata on, mutta ei siellä enää liiku ketään, kun meni ohi, mutta pitäisi lähteä kattelemaan. Rikkeenkin taisi lähteä jo. No, ei siellä enää junaa kuin. Junat oli ja meni. Tai joku työkone, mikä lienee se nyt sit olikaan. Kylmälän tie. Pitää muistaa tää paikka, että pääsee joskus katsomaan tarvittaessa. Ei varmaan tuu mitään jäätelön syöntijuttuja. Harmi, mutta ei mitään, Krikke. Hei, jatkossakin voit kertoa, jos ei oo mitään ihmeempää, niin otamme mielellämme vastaan tällaisia junatulee-juttuja, koska jos ei ole ihan kauhea kiire ja ei ole niin väliä, niin tässähän ne samalla näkyy sitten ne junatkin. Mä oon nyt vähän pihalla, missä mä oikein oon. 400 metrin jälkeen käänny vasemmalle, sitten täällä menee näitä mukavia pikkuteitä muuten aika paljon. Tää opastaa mut motorille. Pitäisikö mennä nyt moottoritien kautta sitten? Mennään nyt sit motorille. Täällä on näitä kivoja teitä. Sitten käänny vasemmalle. Ois kiva, kun ois semmonen navigaattori muuten oikeesti, ihmiset hyvät. Kun mä tykkään ajella... Nää on hyviä teitä ajaa tällaiset. Mun ois pitänyt muuten mennä tonne. Sitten no. Aja moottoritielle. Unohtu ryypätä, ei kun kääntyä. Pääseekö täältä pois? Pakkohan täältä on jotenkin päästä. Pakkohan täältä on päästä. Siis niinku... Mä niin monta kertaa silloinkin, kun vaunu on perässä ja noin, niin... Käänny takaisin. Just tällaisia... Tää mun mielestä edustaa hyvää tietä ajella. Tää on kohtuu tasainen, on tässä pieniä epätasaisuuksia. Kohtuu tasainen. Luonnonläheinen maisema ja näin, etten mä tiedä sitten, että en mä ainakaan mitään motoria kaipaa, kun en mä tykkäis ajaa mitään moottoritien nopeuksia. Mä ajan vaununkaan 60 ja sillä siletti. Ainahan siellä joku tietysti valittaa siitä, että on teinen tukkona, mutta
mutta mä oon sitä mieltä, että jos henkilöautolla ei osata ohittaa, niin mun puolesta olkoon siellä takana sitten. Se on niin yksioikoinen juttu sekin. Oletteko muuten huomannut näitä koti-5G-asentajia, niitä partioitahan on kaikilla operaattoreilla tuolla. Ne ei mitään muuta tee kuin testaa sen, että pittiä tulee se mitä luvataan. Ja ei ne mittaa pittivirheitä eikä oikein mitään muutakaan. Eli siis se asennussysteemi, konsepti, mitä ne siellä harrastaa, niin se on periaatteessa täysin itse tehtävissä. Ei mitään ongelmaa ole. Ja DNA mua nyt vituttaa tossa oikeesti, kun ne ihan asiallisia jätkiä ne oli, mitkä siinä oli sit asentamassa. En mä sitä sano, etteikö ne hommiaan osaisi. Kyllä ne osasi sen homman ihan hyvin ja tekivät saatana hyvää jälkeen, mutta siis se, että 500 maksaa se, että siihen tulee joku porukka laittamaan jonkun helvetin ulkoreitittimen jonnekin putkeen kiinni ja vetää johon siihen ja sanoo näkemiin. Niin musta se on vähän liikaa. Kun ei anna sitä yhteyttä, ellei sieltä tuu se saatanan rahastuspartio. Se on vähän niin kuin mun mielestä semmonen sun tämmönen juttu sitten taas. Ei oikee jäänyt hyvä maku siltä DNA-hommasta. Joo, osamaksullahan sen saa maksaa, ettei se nyt kuukautti kohta paljon tee, mutta siitä huolimatta. Mut suurin ongelma siinä DNAssa oli se, että nämä saatanat huijas mua. Mä nimenomaan kysyin, että onks aito 5G, 3.5 GHz kaistalla oleva 5G. Joo, se tulee siihen, se on vuodenvaihteessa siinä teillä. Se ei ole vielä tänäkään päivänä siellä. Kusettivat siis suomen kielen sanottuna. Kusettivat. Ei, DNAhan ei oo kyllä perkele luottamista, se on vaan oikeesti näin. Kyllähän se niinku toimii, mutta siis niinku, jos on luvattu 5G, aito 5G, niin se aito 5G on SA ja sillä siisti. Ja tällä tää. Niin ja sit ne paskapäät lopetti vielä sen kiinteenkin yhteyden siinä. Mä oon tässä kovasti harkinnut, että mä lopetan kaiken DNA:n kanssa olevan homman, koska se on niin vitun perseestä se laitos. Niillä on ensinnäkin maailman tyhmimmät asiakaspalveluneuvojat siellä. Mut tosi täytyy nyt sit sanoa, että kyllä se on joka puolella muuallakin jo pim-pom. Ne on ne asiakaspalveluneuvojat vähän sellaisia, että kone käy, mut ohjaamus ei oo ketään. Ei ne tiedä suljetuista porteista, ei ne tiedä mistään mitään. Menes nyt sen sitikkas kanssa siitä. Painan nyt sitä kaasua. Ai ai.
Nyt pitäisi saada joku pimeä antennikeikka kyllä, että saisi hynää vähän sen. Pari 300 olisi kova sana. Pari 3 hunttia olisi kyllä kova sana. Sais nämä autohommat kuntoon. Siellä on järvi. Laitetaan tosta vähän pienempää pykälää, niin säästetään vähän jarrua. Missähän mä muuten nyt oon? Mikähän järvi tossa muuten on? Joku järvi siinä on. Järvi on tullut siihen aikojen alussa. Soittelin mä tossa yhden virrenkin pianolla äsken ja täytyisi melkein joku sellainen salkku kehittää tuohon. Eikö toi nyt osaisi mennä vähän kovempaa? Mikä täällä on? No, täällä on kyllä 60 rajoitus, mutta tää vetää 50 täällä. Eikä tässä nyt kiire ole, vaikka vähän körötteleekin 50. Sen verran mutkainen tiete vitti lähtee ohittaa. Mutta kieltämättä. Ahaa, tää kääntyy tän messi. Mene sinne matkustamaan. Oi voi. Tässä on jossain kohtaa monttu. Ei tää nyt hirveen monttu sieltä näytä. Jonnekin tullaan kohta. 1,5 kilometrin päässä olisi taas kääntyminen. Hienon näköistä täällä kyllä on oikeasti. On pakko sanoa näin, että hienon näköistä on. Tien päässä käänny oikealle. Nyt me tullaan johonkin. Minne me tullaan? 300. Ei kun nyt mä tiedän, mistä me ollaan. Me mennään tohon joo, Pajulahteen. Eiks tässäkin ole junarata jossain vähän eteenpäin? Ei kun ei se tästä mennyt enää.
Tuulijärvi. Mä olisin muuten äsken tullut tähän. Mä tein nyt sen junan takia tästä tällaisen pienen piruet, ettei kai toi maailma tuohon kaatu. Nyt ollaan kuulkaas täällä tota... Täällä. Urheiluopistolla. Ai seuraava Nastolassa. Missäs kohtaa siinä Nastolan seisakkeen kohdalla menee junia? Ai onko se krikke enää siellä? On se ilmeisesti tossa vielä ollut, mutta jotenkin on mennyt ohi. Kun ne pysyy ensinnäkin vähän aikaa tossa ja sit jos mä ajan, niin mä en uskalla kattoo liikaa noita viestejä, kun jaksis sen takia ajaa ojaa, että kattoo viestejä. Ai. 14.45. Hetkinen. Siis mikä siin luki? 15.45. Joo, siinä menee niin kauan aikaa. Mä kyllä ajan siitä radan vartta ohi. Mutta en mä jaksa jäädä sitä oottamaan. Pitäisköhän siihen joku live-kamera laittaa live-striimiä kuvaamaan sit junarataa. Toisaalta sitten taas joku menee perään näyttämään siihen ja sit lähtee tili sen takia, että joku siellä sikailee. Sekin riski meinaa on olemassa. Ja ulkovalot kuuluu palaa tietenkin, että nähdään, että siellä on joku vesipumppaama. No ei se maailma yhteen lamppuun kaatuu, mutta... Onks tänne tullut onkijat jo? Tässähän on kahden järven yhdyntäkohta, niin tässähän käy aina välillä näitä onkijoita. Kala on! Minä tarjoan! Ja sitten kaikki lähtee sieltä kipin kapi kalaa maistelemaan. Kotkassa oli ollut kuulemma taas kalamarkkinat. Mitenköhän paljon on myynnit tippunut tollasissa jutuissa? Varmaan tosi paljon, kun... ei oo oikein varaa lähteä mihinkään. Mut kyllä me Vesa Keskiselle yritetään viedä jossain kohtaa vielä vähäset rahat. Sinne on pakko yrittää päästä. Oi.
Joo. Voi voi. Kaksikymmentäneljä näyttää Mercedesen mittari tällä hetkellä lämmintä. Ja jossainhan sanottiin, että tässä tulee 30 kelit kohta. 30 kelit tulee. Miksi tässä on näin mustaa? Niin kuin tohon on vedetty asfaltti. Asfaltti on vedetty. Kovin on kesäinen keli. Kesäinen keli on. Täytyy lähteä kylmään suihkuun, kun pääsee kämppään. Sinne pitää lähteä. Lähteä pitää. Tien päässä käänny vasemmalle. Pitäisköhän toi navi laittaa kiinni ja me enää tarvita sen välineitä. Ei me enää tarvita navigaattorin mölinöitä. Mölinät pois. Mölinät pois ja sillä tsipuli. Miks et sä mene? Niin kun sä väistät suoraan tulevaa tuolla ja mä menen nyt kun mä voin. Koska mä voin mennä näin. Joo. Ihanan vilposta on. Ja sekään ei muuten varmaan niinku kattonut ollenkaan. Se voi. Noit saa oikeesti varoa noita fillarikulkijoita. Ne pölähtää tolleen vaan eteen ilman mitään. Tänäänkin yksi koululainen tuossa aamulla, niin se tuli pusikon takaa piilosta hyökkäsi. Kerkesin jarruttamaan kyllä ja ei mitään muuta, ei käynyt mitään, mutta ei tainnut poika ymmärtää, miten lähellä oli, että olisi kolahtanut. Sen takia tonne kannattaa tonne eteenpäin katsella. Siinä on nyt sitten se Uudenkylän seisake on siinä suoraan edessä. Siinä menee Lahti-Kouvola välinen rataosuus. Jotain joku kirjoitti taas, kun mä en näe. Otetaan tuo näyttö. 15.3. Se tulee siis ihan heti. Kiinnostaa, jos se kerran menee näin. Toivottavasti mä kerkeen ajaa tän retken, tai sitten ei se mene tohon väliin jo ohi. Mennään tästä näin, kuulkaas tänne näin ja koitetaan ainakaan peiliseinä on mitään tällä hetkellä, sit äkkiä tänne. Noin. Ja ei kun tsiikaamaan. Siis 15.13, eli siis ihan kohta vai? Mistä päin se tulee? Mennään tonne noin. Keretääks me ihan menee tähän parkkiin? Mä jätän tähän parkkiin, etään niin.
tarkkaa on. Lähdetään ihmettelemään. Äkkiä. Joks se menee tossa? Mikä siinä humisee? No niin. Missä se menee? Pääseks mä tästä ylös? Nyt on. Ei siellä näy ketään vielä missään. Niin, missäs menee? Tuolla on keltaisella yksi opasti vielä tonne eteenpäin. Sen pitäisi periaatteessa kohta näkyä. Ei näy. Keltaisella noi oikeesti tuolla noi opastimet seuraavat. Missä päin se menee se? Missä päin se juna menee? Joks se on tullut? Tuleeko juna? Ei ainakaan vielä näy mitään missään. Vihreä palaa tuonne lahen suuntaan jo lollaan opastimella. Minne sitä menisi istumaan? Tuossa olisi hyvä paikka istua, mutta me jaksa mennä istua siihen. Näistähän varjoa. Katsotaan nyt. Vai ehtikö menemään jo sekin? Punasta jokaiselle täältä tonne päin, mutta tuolla kaukana näkyy jossain vihreä. Siis ihan tuo sikakaukana. Mä en tiedä, välittyykö se sinne teille. Se vihreä. Ei, nyt tulee muuten jotain. Mikä juna toi jo? Se on lähijuna. No joo, onhan näitä nähty näitä lähijunia vaikka kuinka ja paljon. Mutta kuvataan se nyt sit siitä, kun se kerran sieltä tulee. Niin se pysähtyy tähän seisakkeelle. Lahdesta Kotkan satamaan pysähtyy raiteella yksi. Pysähdyspaikat ovat Kautala, Korja, Kouvola, Myllykoski, Inkeroinen, Tavastina, Yli, Kylinlinna, Paimenportti ja Kotka. Joo. Täältä pääsee nykyään Kotkaan. Yhteen väliin ei mun mielestä päässyt. Siinä se nyt se kaunis laite on. Kyllä tuo juna on vaan kaunista kateltavaa. Ai, nää vetää fillarilla tonne junaa. Sekin on mahdollista. Hienoa, että pääsee sit harjoittaa sitä lähiliikennettä siinä mukavasti. Kyllä tällainen lähijuna on hyvä keksintö. Ei siitä pääse yli eikä ympäri.
Sekin joku morjesta. Moi moi. Tää on hyvä systeemi tällainen. Tää on hieno, tää junasysteemi. Näitä saisi mun mielestä kehittää enemmän. Sellainen vehe siinä nyt liikkuu sitten. Tain mennä tästä samasta. En mä jaksa, mä jyrkkään mennä alaspäin. Kävellään nyt tästä. Tämä on Uudenkylän seisake. Ja hyvä, että täällä on edes toi juna. Se on monelle muuten henkireikä ollut kyllä toi juna. Port of Kotka. Kotkan satama. Koska se muuten on sieltä? Lukeeko tos? Paimenportti Kotka. Nyt ne hävis jo nää tekstit täältä. Kun... Uusikylä, Kausala, Korja, Kova, Myllykoski, Inkero. Missä muuten Myllykosken seisake on? Inkero. Nyt se loppu. Hävis. 9... Kestääkö se noin kauan 19.45? Ei kai tässä nyt Kotkaa kestä kuin tunti, vaikka kuinka nuohataan kaikki asemat läpi. Se venttaa tunnin kuin Kouvolassa. Joo. Voiko tulisi se lottovoitto, niin tilattaisi se höyryveturi. Lähettäisi vähän matkailemaan. Tehtäisiin siitä kunnollinen juhannusjunalähetys sitten joku vuosi. Lyötä sen verran vaunua perään, että pääsee halukkaatkin kyytiin osallistumaan lähetyksen tekemiseen. Sitten lähettiin. Jatkaa hei. Kuuluisaa matkaa. Ai, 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 ai. Kuuluisaa. Missä piippaa taas? Ei ole näppäilukkoa osattu taas laittaa kiinni. Synkäks on mennyt. Ja nyt kun mä laitan tän käyntiin, niin mä veikkaan, että tuot tulee kuumaa ilmaa, kun toi on. Otetaas tosta. Joo, kuumaa tulee. Laitetaan kiinni. Sit menti. Häntiin taas. Tästä räkki olisi asfaltin päällä, täytyy tota varoa, että se ei käy mitään. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä on joku parkissa peräkärry ja jotain tapahtuu siinä. Ja siinäkin menee junarota, kuulkaas tässä vieressä. Pasiradio on muuten tehty, ei ole koskaan tehty liikkuvasta, tai ollaan me tavallaan tehty, mutta ei sille, että studiot ja kaikki olisi ollut siellä junassa. Se olisi kyllä periaatteessa vielä haaveena, että tehtäisiin jostain liikkuvasta junasta lähetys. Mutta sekin on näinkin juttuja, että ei sitä yksin pysty tekemään. Siihen tarvitsisi oikeasti saada tuota osaavaa porukkaa, ainakin pari kolme kappaletta. Niin sitten homma pelittäisi. Mihinkähän mä jättäisin tämän Koslan parkkiin, kun on aurinko paistaa ja on tällaista. Mut eiköhän vielä joskus toivottavasti semmonenkin juttu onnistu. Katsotaan. Sitä saa sitten
mietiskellä. Joo, kuumaa puhaltaa. Tää on kyllä... Nyt se alkoi puhaltaa vilposti. Yyper ärsyttävää tää, että saa ne välillä jää vähän jumiin. Kiitos seurasta ja emiin.